Terve! Tänään on se päivä, jota mä oon odottanut pitkän aika siitä asti, kun tämän tallin sain. Tänään on vihdoin se päivä, me saatiin vähän materiaalia lisää. Alusta saakka mulla oli idea, että kun tämä talli saatiin, niin tänne on tehty aika paljon muutoksia, kuten näkyy. Mä ajattelin, että tämä on semmoinen siisti paikka meidän tehdä hommia ja täällä on helppo työskennellä. Ja koska nyt kuitenkin ollaan driftitiimi, niin mä haluan, että täällä on myös jotain vähän meidän tiimiin sisältyvää grafiikkaa. Ja tähän apuun meidän hyvä yhteinen ystävä Perttu Papunen, joka on meidän kaikki designit suunnitellut, teki vähän graffaa tänne meidän seinille. Ja tietysti meidän luottokumppani QZ Vinylsi ne toteutti. Ja se, mitä mä alun perin meinasin, on tosiaan, että tähän seinälle tulee jonkun verran ja sitten tonne takaseinälle, varsinkin tuo yläosa, niin sinne laitetaan jotain graffaa. Eli ei ihan kokonaan seiniä peitetä, mutta se, että saadaan jotain tehtyä. Ja nyt QZ Vinylsiltä on tullut meille materiaalit, Pertun suunnittelemat, ja ai vitsi, on makeet. Mäpä näytän teille. Vähäse. Elikkä näissä on nyt idea se, tässä on kahta vähän erilaista. Eli toi seinä, niin koska se on nyt tommonen suht siisti maalattu pinta, niin sinne tulee teippi. Ja sitten tuolla, koska on noita ikkunoita, niin sinne tuli tommonen komposiittilevy. Jos on komposiitti sisällä, niin se on semmoista aika, mitähän tämä nyt olisi, alle puoli senttiä paksua, mutta tämmönen levy, niin se peittää suoraan nuo ikkunat meillä. Mä laitan sinne myöhemmin vielä vähän eristettä, niin ei sitten niistä hohkaa viileitä talvellakaan tai sitten kesällä lämpöä tulee sitten kunnolla. Nämä olisi nyt kamat tässä. Kuusilta sanoi, että nämä on helppo asentaa, että ei voi itse kokeilla. Mä ajattelin nyt sitten testaa, että kuinka tämä onnistuu. Mä nyt tähän itse vähän siivoilen ja purkamaan tuosta noin tekeen tilaa, niin katsotaan, mä saan sitten iltapäivällä vähän jeesiä tänne. Toi teippitarra, se on vähän tämmöistä niinku röpelöistä, se on seinälle tarkoitettua, siinä on aika kova liimapinta ja se on vähän niin kuin tapettia asentaisi kuulemma. Mä oon kyllä Pertun kanssa meidän sen rekan silloin aikoinaan teipannut tuommoisesta samanlaisista vuodista. Ylhäältä lähtee sitten tuolta kulmasta lähdetään niin kuin tapettimaisesti tonne. Pitäisi saada ensimmäinen pala, olisi tärkeää saada suoraan, koska sitten kun lähtee seuraava palaa tulee, niin tulee vähän limittäin, niin se pitäisi sitten saada se kuvio jatkuun sille, että se ei lähde kääntyileen tai muuten se rupeaa jäämään sitten jostain vajaaksi tai muuta, tai on tyhmän näköinen, niin on tarkkaa puuhaa ja sitten täällä vähän vaikeuttaa, koska täällä on näitä putkia ja näitä koteloita, niin mä en vielä tiedä ihan miten mä ne teen, että teippaanko mä ne ylitte vai jätänkö sitten teippaamatta. Ehkä mä jätän ne teippaamatta. Noi putket kyllä täytyy alitte mennä, mutta nämä kotelot niin varmaan jätän tolla lailla. Täytyy katsoa, kun pääsen sinne saakka. Mutta joo, siis tosi mielenkiintoista nähdä, kuinka tämä tila muuttuu tästä. Ja vihdoin tämän alkaa niinku tunnistaa meidän videolta ja muulta sitten niinku meidän talliksi, Finjector Drift-tiimin talliksi. Kiitos Papusen Perttu, PPD Artti ja QZ Vinyls eritoten näiden tekemisestä. On kyllä makeet, että sieltä saa kyllä tehtyä mitä matskuu vaan, mitä näitä mainosmatskuja, mitä tarvii. Jos ei saa, niin ne teettää muualle. Näistä tuli kyllä tosi hienot. Mutta on mahtavaa nähdä lopputulos kohta. Tai kohta. Katsotaan nyt. Mä veikkaan, että tämä ei ole ihan tunnihomma kuitenkaan. Että täytyy tehdä huolellisesti, koska sitten niitä ei kuitenkaan saa enää irti noita teippejä. Ja se on kerrasta osuttava siihen. Mutta mä lähden nyt putsaa ja tekemään tilaa, niin katsotaan vähän myöhemmin, miten homma etenee. Jes, kiva kun tulitte katsoa videon. No niin, jos mä oon jostain tunnettu,
niin voin sanoa, että en ole ainakaan kärsivällisyydestäni. Kuten näkyy, niin mä en ole apua vielä saanut, mutta mä sain nyt ton ensimmäisen tonne jo. Se on nyt suorassa ton vatupassin mukaan. Kun näkyy, niin se alhaalta vähän lähtee leviää, mutta sehän tarkoittaa vaan sitä, että nämä seinät ei ole suorassa. Päällä että toi menee nyt niin kuin vaakasuorassa, niin ei sitten tule ehkä ongelmia täällä. Ja tuo ylhäällä menee toi härveli, niin mä en sinne yläpuolelle kyllä laita teippiä, että se katkee tuohon alas joka tapauksessa. Seuraavan kanssa saa sitten vähän taiteilla enemmän. Mutta mä ajattelin nyt silleen lähteä tätä taklaamaan, että nyt kun se on kunnolla kiinni, ehkä laitan sitä vähän vielä lisää, irrotan sen yläpuolelta ja sitten otan sen taustalta sen teipin tai sen suojateipin pois sieltä takaa ja länttää teippaan ton yläosan kiinni, sen jälkeen se pysyy paikallaan. Sitten vaan siitä pikkuhiljaa tulla alaspäin ton lastan kanssa, niin pitäisi onnistua. Katsotaan, sain Pinlysiltä asiaan kuuluvan lasta. Näillä on hyvä. On teipannut tuota autoakin aika paljon näillä. Mutta tosiaan tässä näkyy vähän tätä suunnitelmaa, eli lähdetään täältä, se on 7 eri palaa. Toikin näköjään erikseen, toi pieni. Mutta ensin tosta, sitten vaan eteenpäin niin pitkälle kun ollaan valmiit. Ja sitten tässä on tää ovi, minkä mä kyllä ajattelin varmaan teippaa kanssa, niin mä otan ton palan tuosta talteen ja tuosta toisesta ja mä vedän sitten ton oven sitten jälkeenpäin, kohdistan siihen paikalleen. Niin sit kun ovi on kiinni, niin näkyy kokonainen grafiikka. Kuten näkyy, telineeltähän ei saa työskennellä, mutta nyt olosuhteiden pakosta, niin näillä mennään. Ei ole nyt muutakaan. Jonnella oli, kun se oli täällä tekemässä meidän hitsaamoa, sillä oli tommoset Tiklin semmoset isot tikkaat. Ne oli ihan hemmetin hyvät. Nämä on meillä nyt lainassa, nämä pienemmät. Niin. On kyllä hemmetin tukevat ja hyvät, mutta tuo mun pöytäviritys ei ehkä ole se kaikkein paras. Mutta näillä mennään. Muuten mä en sinne yletä, kun on tämmönen tappi. Mut mä lähden nyt kokeilemaan. Katsotaan mitä tulee. Noniin, saas nähdä. Täältä irti. Sen pitäisi pysyä nyt paikallaan, kun noi on tuossa välissä noi teipit. Ja miksi pitää aina olla niin tyhmä, että pitää vaan itse yrittää saada. Ja ottaa apua tai kysyä apua. Pysy. Nyt jos liikahtaa, niin tää menee perseelleen niin kuin heti alusta lähtien. Ennen teippaamistahan pitää pestä kädet tosi hyvin, ettei se rasvaa. Ei näkyy sitä seinästä niin paljon, mutta varsinkin noissa autoteippauksissa. Niin se on heti se teippi ei tartu kunnolla tai jotain. Ja sitten näitä ei saa repiä, koska sitä jää röystettä kun repii. Ja kun laitat teipin kiinni, niin missä se on se irtomuju? Se on siellä se teipin ja seinän välissä tai auton välissä. Niin, tollain kun leikkaa perällä, niin siitä tulee siistiä ja siitä ei jää sitä semmoista nöyhtää. On jämyä teippiä, kyllä tää menee niinku, se tippuu ehkä 2 milliä. Ei vaikuta. Joo. Sillä kai. Nyt täytyy teipit ottaa, tai nää pitäisi ottaa pois. Se pysyy paikallaan. Sitten lähdetään tulee alaspäin. Täytyy varmaan leikkaa toi oviaukko ensin talteen. Tää on helppo. Varmaan kotona keksiä jotain tapetoitavaa kohta muista. Sitten vedetään sieltä mukana sitä mukaan, kun tullaan alaspäin. Mä otin tuosta ovesta nuo listat pois. Se oli vielä niin helppo. Saa sinne alle siististi, ei tarvitse rupea rajaamaan. Mutta on helppo laittaa. Ai niin, se piti leikkaa.
Tämä on helpompaa kuin tapetin asentaminen, kun tarvitse leikkiä minkä fiisterien kanssa. Tääkin antaa vähän anteeksi kyllä, että saa irti. Sitten kuitenkin. Nyt meille tulee joku pussi. Suunta alaspäin niin kuin normaalisti. Varmaan saisi tehdä isommallakin lastalla, jos olisi ammattilainen. Tää on kyllä helpompikin laittaa kuin, paljon helpompi kuin autoteippi. Tää. Vähän niinku ilmakanavaa tää. Kaikki rypyt suoristuu oikein iteksi. Joku oikein viksu olisi ottanut varmaan nää listakin pois täältä, mutta alhaaltakin on. Leikkaa sen tonne. Siinä olisi toinen. Sain yksin senkin kohdistettua. Siinä oli aika homma saada pidettyä ja teipattua, mutta toi sauma menee nyt niinku suorassa, eli siinä on joku, mitähän sano, ton verran overlappia, eli ne on päällekkäin ne teipit, siinä on varaa. Niin sama homma, ylhäältä auki, lyödä se sinne ensin kiinni, niin sitten se pysyy tavallaan paikallaan se teippi ja sitten lähtee alaspäin ja muistaa leikkaa toi oviaukko tuosta tällä kertaa kunnolla, niin saadaan se talteen. Yksi vaihtoehtohan olisi laittaa se ovi kiinni ja teippaa se suoraan tuosta, niin se menisi oikeaan paikkaan, mutta mä teen sen ehkä myöhemmin. Myöhemmin sitten. Saa sen silleenkin. Kokeillaan. Joo, nyt täytyy myöntää, että tappionsa ei pystynyt yksin tekemään. Onneksi toi Niina tuli auttaa. Sen verran hankala nyt, kun tässä rupeaa olemaan näitä putkia ja koteloita, niin ei saanut millään yksin pidettyä paikallaan. Vähän meni temppuilukset, saatiin toi paikalleen, mutta kyllä se siihen. En mä usko, että sitä sen paremmin huomaa, että jos olisi tullut joku vika. Mutta hyvin se meni siihen. Toi kaakeli jää teippaamatta, eli nyt sitten täältä lähtee vähän maali pois, ei tuossa akryylissä pysy. Mutta sitten rupeaa pienenee ne noin vuodot enää ja on vähän pienempää jo se sitten sinne, mutta siinä onkin sitten melkein eniten noita härveleitä. No, katsotaan. Sen jälkeen helpottuu ehkä. Ei tää nyt ollutkaan niin helppoa. Toi tasainen seinä on tosi helppo. Se niinku menee ihan itekseen. Mutta sitten jos on tommosia putkia, niin sitten on vähän haastavaa, kun se menee ruttuun ja se menee vielä jotenkin suoraan, niin se oli haastavaa tälleen amatöörille. Mutta no ensimmäiset meni kyllä ihan kuin itsekseen. Ei mennyt kuin 10 minsaa varmaan yhdessä tommosessa, niin se oli tsimppeli. Tässä menikin sitten vähän kauan. Mut me kokeillaan saada sitten seuraava sinne paikalle. Ihan Tartsanina tähän roikuu. Viimeistä viedään. No oisko se siinä? Mitäs sanot? Ei hassumpi. Mun mielestä. Se on tosi hieno. Täältä pääsee pois. On makee. Ihan niin kuin se oikeasti kuuluisi ollakin. Täytyy noin listat laittaa, mutta mulla ei ole nyt tästä naulapyssyä täällä. Tuo oven teippaus olisi yksi vielä. Pitäisikö me harjoitella se? Laittaa tää kiinni ja sitten koittaa kohdistaa sitä. Oho. Tehdäänpä se vielä. Noiden levyjen laitto varmaan menee kyllä meillä huomiselle. Tänne tulee vielä yksi logo tonne ylös, kun saadaan se. Ja täällä jää vähän paikkamaalattavaa näitä. Ihan tuossa akryylissä. Tai silikoonia kumpaan, akryyliä varmaan. Niin siinä on toi maali päällä, mitä me maalattiin. Niin se ei oikein pysy niin hyvin, kun siellä meni teippi. Niin repisi teipin pois, niin lähti toi maali. Ja siinä ei oikein tussika tartu, niin maalataan sitten sudilla se
kun saadaan nää. Mut kyllä muuttuu. Tulee hieno. Joo, meillä on siis ongelma nyt se, että ovessa kun oli näitä muotoja, niin tää pitäisi lämmittää, että se menee ja toivon, että se pysyy tuolla. Tää on niin paksua teippiä, että mä en tiedä lämpeeksi. Ja sitten on kuumaan puhallinta. On tämmönen. Ei tässä nyt mitään häviää, jos tää ei mennä riittää, että tää lämpö tässä. Kyllä se menee. Joo. Täytyy kyllä luovuttaa tän sun. Jotta et saa sen puhaltin. Plöts. Olisi paremman näköinen katsoa täältä. Joo, saa vaan noin painittua sinne. Niin. Kyllä. Joo, ei liikaa graffaa, mutta vähän graffaa. Ja sitten tonne tulee tosiaan kokonaan, niin käydään ne sitten läpi, kun pääsee ne laittaa kiinni. Ja vähän, että mitä se Perttu on meinannut. Siinä on vähän historiikkihommia ja muuta, niin kurkataan niitä läpi sen jälkeen. Mutta nyt tässä vaihtuu kyllä päivä välissä. Me lähdetään illanviettoon ja jatketaan toisena päivänä. Nähdään kohta. No morjesta, mä oon Toni, toinen Kuutset-Vinussin kavereista. Ollaan tuotu teippejä 10 vuotta yli. Pääbrändeinä meillä on Omegaa, Globalia, Techtrap ja HPLF. Meidän oma Deluxe, se on vaan muihin verrattuna helvetin hyvä. Ja nämä kaikki meidän tuotteet on testattu toimiviksi täällä Suomen pohjoisissa olosuhteissa. Ja nyt me ollaan tässä Hollolan varastolla. Täältä lähtee paketit ympäri Suomen kuluttajille sekä jälleenmyyjille. Katso kartasta lähin päsi. Päästiin näiden levyjen asennukseen. Niin kuin näkyy, siellä ensimmäinen levy jo paikallaan. Siihen ikkunat menee nyt peittoon. Mä nyt joudun tekemään vähän 2 kertaa. Mulla ei ole mitään eristystä tonne ikkunoiden taakse, mutta mä lisään ne kyllä myöhemmin sinne. Nyt mä haluan ne vaan saada kiinni ja ne saa helposti muutamalla ruuvilla sitten irti vielä. Mutta Niina tuossa poraa noita reikiä noihin valmiiksi, noihin levyihin. Sitten vaan nostetaan paikalleen ja ruotaan kiinni. Näitä on 4 isoa levyä. Ja katsotaan kohta, miltä näyttää, kun saadaan ne kiinni. Ja mitä niissä sitten tarkemmin on, mitä Perttu niihin on saanut aikaa. Mutta siitä se valmistuu. Siellä on kaikki. Nyt on siisti kokonaisuus. Eikö? Näyttää jo vähän niin kuin meidän tallilta. Tämmöistä visioa mulla oli vähän alusta saakka, mutta se on vähän hankala selittää ja sitten aina suunnitelmat muuttuu, niin kertoo etukäteen. Menikö Niina edes hermo kertaakaan? Ei ollenkaan. Ei? Et sä uskalla sanoa. Joo, tuossa vähän piti noita ylälistoja vähän murjoa, että saatiin ne menee suoraan. Niin kuin näkyy, niin tuolta vähän paistaa aurinko. Niin ne levyt tulee siellä kerran vielä alas niin. Sitten mä laitan sinne
näkösuojaa, eristettä ja muuta. Mutta otetaan tämmönen lyhyt. Perttuhan siis teki tähän vähän niin kuin tämmöistä historiikkia meille. Eli siellä on heti, näkyy ylhäällä. Toi on itse asiassa, mikähän vuosi oli, 2009, kun oltiin Amerikassa ajamassa ekaa kertaa Hokkasen Harrin ja Leinosen Jannen kanssa. Ei ollut Formula Drifti, vaan oli D1 GB USA. Oltiin siellä ajamassa. Ja siellä oli tämmöinen vähän simppelimpi. Mutta kuten näkyy, niin sielläkin on toi pääkallo. Niin se pääkallo on niinku lähtenyt sieltä jo. Ja jos mä näytän vielä, mistä se on lähtenyt sitä ennen. Hetkinen. No ei pääkallo itse asiassa lähtenyt, mutta no eipä näistäkään nyt näe. Mun isä ajoi tämmöisessä jokamiesluokana, niinku, jokamiesluokkaa. Meillä on toi palokärkitiimi ja niillä oli tommoset liekit aina auton keulassa. Niin sit siitä lähti tulemaan tää idea, oli se pääkallo. Ja sitten tuli nämä liekit, mikä oli sitten seuraava vaihe. Ja Perttuhan ei ollut täällä vielä mukana ollenkaan tässä vaiheessa, niin nämä on sitten vielä itse väkästelty, tai siinä oli kyllä apukäsiä, mutta silloin aikanaan kun Kiinimen Markukin oli mun mukana, tehtiin vähän kaiken näköistä, niin silloin tuli nuo liekit, mutta sielläkin näkyy tuo pääkallo. En muista vuosia enää. Siitä sitten seuraava tuli Pertto mukaan, niin näkee hyvin, että designi vaihtui. Sitten tuli tää Lowbrain härveli, joka on aika tunnettu. Joku on laittanut kommenttia, että haluaisi, että auto tulisi takaisin ton näköiseksi, mutta en mä nyt usko, että se aina hetkeen tulee. Se oli makea örkki, se näkyy tuolla yläkulmassa myös. Eli siinä on Pertulta vähän pinoilua, siellä tulee mäntälohkosta läpi sieltä päästä. Ja sitten siellä on noita nippusiteitä, pitää sen pääkalloa paikallaan. Ja se on makeita semmoisia yksityiskohtia, mitä se Perttu aina tekee sinne. Siinä näkyy vähän paremmin sit. Ja sitten sen jälkeen tehtiin mutta niin kuin näkyy, niin siellä on se sama pääkallo, mutta se on niinku, tavallaan se on vähän muuttanut muotoonsa. Se on tässä koko ajan säilynyt meillä teemana. Seuraavana tämän jälkeen tuli toi liekkifinjektori, eli tuolla näkyy. Mulla on hankala päästä vähän tänne. Mutta tämä malli. Mutta siinä näkyy taas, että se oli vähän niin kuin päivitetty versio tästä meidän omasta liekkiautosta. Niin se oli Pertun versio siitä ja sehän oli hemmetin hieno S15 nyt sitten jo. Ja siellä on niinku taas sama pääkallo, mutta siitä tuli vähän semmoinen zombiversio. Niin siellä näkyy nippusiteitä kans pääkallossa ja sitten siellä on toi Akillesin kumi nyt sitten irokeesina. Siinä on semmoista. Harva noita yksityiskohtia aina edes tajua ja niin kuin hokaa, mutta niitä on ihan hemmetisti noissa Pertun designeissa. No, liekkiauton jälkeen, tän jo varmaan moni tietää, uudempikin seuraaja, tämä S15, niin muutti luukkia ja siihen tuli tää Sparta-teema. Ja kuten näkyy, niin siellä on sama örkki. Sama örkki edelleen, mutta nyt siitä tuli tommonen spartalainen. Dead Spartan, eli se oli tommonen kuollut, mutta spartalainen ja makea kypärä ja muuta. Siinä on vähän enemmän niitä ukkoja. Ja täällä näkyy tää kypärä ja muut tässä auton keulassa, mikä edelleen näissä autoissa näkyy tämä. No, uusimman luukin kaikki nyt tietääkin. Siitäkin on täällä kuva. Mikä tässä. Tää on makea, mutta sielläkin on tää sama ukko. Se on niinku sama grafiikka kuin tossa. Vähän muuteltuna tähän autoon, koska siihen ei sopinut muotojen takia ihan samanlainen. Niin se on tässä vähän niinku poikittain tuolla. Vähän huonosti näkyy, mutta siellä se on. Siellä se pilkistää. Hampaat näkyy siinä ja siellä näkyy silmät kiiluu. Mutta tää on niinku, tää GR86 on mun mielestä hienoin evoluutio tähän mennessä. Ja Perttu on koko ajan mun mielestä parantanut näissä designeissaan.
koko ajan ollaan menty parempaan suuntaan, ainakin mun mielestä. Sitten siinä on vähän noita meikäläisen kuvia näköjään. Se on sinne laittanut. Nämä on kans. Ei siinä mitään älyttömän vanhoja kuvia taida olla, mutta kuitenkin vähän semmoista, että tietää mistä, kenen talli ja mistä nämä on niinku tullut nämä kaikki ideat. Siellä kypäräkuvakin tuolla yläkulmassa. Kypärästä vilkuilla. Ja palkintopalli. Tää on Ruotsin Mastersista, kun voitettiin. Kyllä, ja sitten tosiaan Meitsin logo siellä, minkä Perttu on kanssa tehnyt. Saatiin vähän nimeä siihen ja sitten Kuutset Vinylssi. Ja siinä näkyy tuolla pääkallo takana. Kiitos vaan ihan hirveästi Kuutset Vinylssille ja Pertulle, että saitte nämä tänne tehtyä. Talli alkaa pikkuhiljaa olemaan ready sen osalta, mitä oli tähän suunniteltu. Ja nyt päästään oikeasti aloittamaan näiden autojen kanssa oikeasti hommat. Täällä näkyy vielä auton kuvaa ja sitten Pertun grafit ja meidän tiimin logo. Injector Drift Team. Kiitokset kaikille, että olette jeesannut ja ilman näitä meidän kumppaneita niin ei kyllä ajettaisi metriäkään, että se on ihan selkeä. Mutta kuten näitte nyt tältä videolta, niin noi seinäteipit ihan älyttömän helppo laittaa, varsinkin suoralle pinnalle, jos ei ole noita mitään putkia tai muita, niin oli helppo laittaa. Sanoisin, että helpompaa kuin tapetin laitto. Ja mä veikkaan, että ne lähtee sitä poiskin vielä suht simppelisti, jos tarvii, että ei tarvii mitään tapettiainetta laittaa. Niin suosittelen kaikille, ketkä miettii vaikka kotiin jonkun seinän tapetointi jotain. Siis tähän saa ihan mitä kuviota vaan, että jos miettii, että hommat jonkun maisematapetin tai jonkun muun, niin ne on just ne, mitä sieltä sattuu löytyy. Mutta näitä, kun Kuutseta pystyy tekemään niin ihan minkä kuvion vaan. Vaikkei sitä olisi valmiina, niin ne perhana vielä suunnittelee sen. Ja sitten teillä on seinä teipattu. Voin sanoa, että pystyy itsekin tekemään. Ja jos ei halua, niin sitten saa kyllä varmasti apua siihen. Joko heiltä tai sitten joltain muulta. Nyt on kyllä makeet. Ja nämä levyt oli tosiaan tuommoista niinku 2 komposiitti. Se on alumiini ja sitten sieltä on muovi seosta välissä ja sitten alumiini. Se on tosi kevyt. Ja siihenkin saa tälleen, niin kuin saatiin kaikki nuo ikkunat ja kaikki tuo yläseinä peittoon. Sen takia mä en ollut tehnyt niille mitään, koska mä halusin nämä levyt, niin se tekee suoraan siihen tommosen siistin pinnan. Turhaa tehdä liikaa hommia, jos voi päästä helpolla. Eikö se niin mennyt? Joo, mut klikakkaa sieltä, käykää kattoo Kuutset Vinylssiltä. Mä laitan tähän meidän alekoodin, millä saatte 15% alennusta Kuutset Vinylssin kaupasta. Sieltä klikkailen suoraan ostoskorjaan. Jos sieltä ei suoraan löydy sivulta, niin laittakaa sinne sähköpostia. Kiitos kun jaksoitte katsella meidän videon loppuun saakka. Seuraavaksi päästään tosiaan autojen kimppuun. Täällä alkaa olla ready. Täällä näkyy jo moottori paikallaan. Tilanne on se, että tässä on ajaa pari viikkoa pääsiäiseen. On American Car Show. En ole ihan varma meneekö toinen auto American Car Showhun, mutta saattaa olla, että tällä autolla pitäisi olla pikkuhiljaa jo ajamassa, että jos ei American Car Show viikonloppuna, niin sitten heti viikkoa sen jälkeen, että treenit alkaa nyt, kevät alkaa nyt, ajot alkaa nyt ja kisat alkaa ihan kohta, joten nähdään ja kuulemisiin. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.